Moikka moi! Tämän päivän aiheena on Notion-sivut. Eli viime videolla, jonka jos et ole katsonut, niin käy katsomassa, tuun linkkaan sen tänne ylös. Niin viime videolla käytiin tosiaan vähän läpi, että mikä on Notion näin niin kuin pääpiirteittäin ja mitä kaikkea Notionissa voi tehdä. Ja tämän päivän aiheena taas nyt sit tosiaan on käydä syvemmin näitä Notion-sivuja läpi, eli minkälaisia elementtejä ja ominaisuuksia näillä sivuilla voi olla. Ja kuten tosiaan nyt näkyy, niin mulla on täällä tämmöinen uusi tietokanta luotuna, uuden työntekijän onboarding, ja täällä on valmiina luotuna jo sivuja. Nämä sivut on kylläkin kaikki vielä ihan tyhjiä, paitsi tämä yhteystiedot, sinne mä oon käynyt jo näpyttelemässä muutaman esimerkkiyhteystiedon, mutta muuten nämä sivut on ihan tyhjiä. Ja käydään tai aloitetaan tästä tervetuloa-sivulta, ja tämä tuleekin olemaan tämän päivän aihe, tämä tervetuloa-sivu. Ja tämä tosiaan avautuu nyt tämmöisenä keski-ikkunana tähän, mutta jotta tätä on helpompi muokata ja hahmottaa, niin mä avaan sen nyt tämmöisenä kokonaisena sivuna. Ja tämä on aika tämmöinen perusvalkoinen tällä hetkellä, niin lisätään tähän vähän väriä. Käydään lisäämässä tuohon tuommoinen emoji, ja sitten lisätään tänne tämmöinen tausta, näin. Ja ennen kuin lähdetään itse sisältöä luomaan, niin ajattelin, että keskitytään hetken aikaa tähän ominaisuudet kohtaan. Eli tähän sivun alkuun pystyy tosiaan lisäämään tämmöisiä erilaisia ominaisuuksia, jotka kertovat niin kuin tämän sivun tiedoista. Niin, se on vähän niin kuin semmoinen yhteenveto tästä sivusta, että mitä tällä sivulla on. Ja näitä vaihtoehtojahan taas on kauhean kasa täällä, mistä valita, että voidaan hyödyntää tekoälyä tässä, ja tekoäly voi muun muassa luoda yhteenvedon tämän sivun sisällöstä tai kääntää tai näin päin pois, mutta me nyt luodaan tähän tämmöinen kuin kuvaus, ja sitten myöskin tämmöinen ominaisuus kuin viimeisin muokkausaika. Ja laitetaan nyt vielä viimeisin muokkaajakin sieltä. Näin. Ja tähän kuvaukseen nyt voitaisiin laittaa vaikka tervetuloa. Luethan tämän sivun huolellisesti läpi. Noin. Niin tosiaan leikitään nyt, että meillä on yritys ja meillä on uusi työntekijä tulossa taloon. Ja me halutaan luoda sille uudelle työntekijälle tämmöinen tervetuloa-sivu, josta se löytää kaiken tarvittavan infon, mitä se voi niin kuin työsuhteen alussaan tarvita. Ja jos nyt sitten leikitään tosiaan, että tätä sivua ylläpitää HR-tiimi, kyseisen firman HR-tiimi, ja siellä HR-tiimissä on useampi henkilö, joka vastaa näistä asioista, niin me voidaan tosiaan lisätä tähän tämmöinen kuin viimeisin muokkaaja ja viimeisin muokkausaika, jolloin sitten aina päästään näkemään, että kuka tätä sivua on muokannut viimeksi ja koska. Hyvä. Mutta nyt voitaisiin lähteä luomaan itse tätä sisältöä, ja mulla on täällä jo, mä oon ottanut tänne itselleni talteen valmiiksi näitä tekstejä, mitä mä tuun tänne kirjoittaa, niin ei tarvitse ihan joka asia tässä nyt videon aikana näpytellä. Niin aloitetaan luomalla tosiaan ensimmäinen otsikko. Ja jos muistatte viime videolta, niin meillähän on useampi tapa luoda näitä lohkoja. Ja yksi on tosiaan klikata tätä plusmerkkiä ja valita, minkä tyylinen lohko halutaan. Toinen vaihtoehto oli kirjoittaa tänne tämä kauttamerkki ja valita tästä, mikä lohko halutaan. Mutta sitten meillä on vielä kolmaskin vaihtoehto, joka olisi se, että voitaisiin ihan nyt, mäpä nyt pastaan tänne tämän mun tekstin. Ja kolmas vaihtoehto, että tehdään näin. Ja tänne nyt tulee tosiaan kasa näitä eri vaihtoehtoja, tämmöisiä niin kuin pikavalintoja, mitä voidaan tälle tekstille tehdä, että on lihavointia, kursivointia, alleviivausta, yliviivausta, kaikkea mahdollista. Mutta tässä on tämä muuta kohteeksi. Ja tästä voidaan nyt sitten valita tämä, että me halutaan tämän olevan otsikko. Näin. Ja mä en nyt tässä kohtaa kirjoita mitään, vaan mä haluan laittaa kuvan. Tähän voisi tulla nyt sitten vaikka yrityksen tai tiimin kuva tai kuva toimistotiloista tai
firman logo tai mitä nyt sitten ikinä olisikaan. Mutta mulla kun nyt semmoisia ei oo, niin mä etin tältä Unsplashin galleriasta jonkun tämmöisen hyvin geneerisen tämmönen näin. Ja tää kuva on nyt vähän iso mun makuun, niin laitetaan sitä vähän pienemmäksi tuosta noin. Ja sitten myöskin laitetaan se, tästä pystyy valitsemaan sen kuvan sijainnin tässä sivulla, niin laitetaan se tänne vasempaan reunaan. Näin. Hyvä. Sitten luodaan seuraava otsikko. Ja nyt mä taas kopsaan täältä mun valmiin tekstin, niin ei tarvii näpytellä näin. Hyvä. Ja nyt tämä sivu alkaa näyttää vähän paremmalta. Nyt meillä on täällä vähän jo väriä ja tekstiä ja ei ole ihan niin tyhjä kuin oli alkuun. Mutta nämä on tosiaan ollut vielä aika tämmöisiä yksinkertaisia asioita, mitä ollaan tähän mennessä luotu. Että täällä on tosiaan ihan vaan käytetty nyt otsikkoja, kuvia ja tekstiä. Niin lähdetään olemaan vähän jotain edistyneempää, eli linkkejä. Ja nyt sitten mäpä teen niin, että mä laitan tähän tämmöisen luettelon, ja luettelonhan sai tosiaan joko täältä, tai sitten viiva, välilyönti, ja sitten siihen tulee tuo lista. Ja nyt mä kirjoitan tänne tunnukset ja kirjautuminen. Ja nyt mä haen tosiaan sivun, eli kuten alkuun mainitsin, niin mullahan oli tosiaan näitä muita tyhjiä sivuja tuolla jo valmiina. Oli tunnukset, järjestelmät, säännöt ja yhteystiedot. Niin täältä voidaan hakea linkki olemassa olevalle sivulle, eli tästä voidaan nyt klikata näin. Ja tähän se ei tuu se sivu automaattisesti, mutta me voidaan hakea se kirjoittamalla se tuohon noin. Ja nyt, jotta saadaan tästä taas vähän nätimpi visuaalisesti, niin laitetaan ne tällainen niin kuin samalle korkeudelle. Ja sitten jatketaan työssä tarvittavat järjestelmät ja työpaikan säännöt. Ja sitten käydään nekin tänne vielä linkkaamassa. Näin. Säännöt. Hyvä. Siinä meillä olisi nyt sitten, ja tätä pystyy tästä vähän liikuttelemaan näin, jos haluaa, tai sitten pystyy myös näitä kuvakkeita vaihtaa, jos halutaan tähän erilainen kuvake, niin näitäkin pystyy tästä muokkailemaan. Hyvä. Ja joo, siinä nyt on jo niin kuin vähän edistyneempää. Luodaan sitten seuraavaksi tämmöinen tehtävälista, eli laitetaan tähän väliin kuitenkin taas otsikko, ja sitten luodaan täältä tehtäväluettelo. Ja ensimmäisen päivän tarkistuslistalle tulee nyt sitten tämmöinen kuin, että tervehdi tiimiläisiä ja esittäydy. Käy läpi työpaikan säännöt ja tarkista, että sinulla on tarvittavat tunnukset. Ja koska toistoja ei voi ikinä olla tarpeeksi, niin laitetaan tänne vielä uudelleen linkki tälle tunnukset-sivulle. Eli alkuun kirjoitetaan tähän se teksti, millä me halutaan sen tässä näkyvän. Se voisi olla ihan mikä tahansa. Ja sitten valitaan tämä teksti ja täältä lisätään linkki. Ja nyt se tunnukset-sivu näkyykin meillä tässä, koska me ollaan sitä just äsken käytetty. Niin nyt kun klikataan siitä, niin tämä muuttuu linkiksi sille kyseiselle sivulle. Ja nyt tätä klikkaamalla me päästään tänne tyhjälle sivulle. Näin. Hyvä. Sitten seuraavana aletaan taas luomalla uusi otsikko, tärkeimmät yhteystiedot. Ja nyt tosiaan tarkoituksena tässä on, että luodaan tähän nyt sellainen taulukko, mistä tämä uusi työntekijä löytää kaikki tärkeimmät yhteystiedot, eli se voisi olla vaikka niin kuin HR:n yhteystietoja tai palkkiksen yhteystietoja tai mitä tahansa. Ja
tosiaan alkuun sanoinkin, että mulla on tuolla jo sellainen valmis tai yhteystiedot-sivu, jolle mä oon jo valmiiksi käynyt läpittelemässä muutaman esimerkki-yhteystiedon, mutta mä haluan nyt kuitenkin näyttää tässä 2 vaihtoehtoa, että miten tämän asian voisi hoitaa ja sitten myöskin, että kumpi näistä on järkevämpi. Niin aloitetaan ensimmäisenä luomaan tämmöinen taulukko. Lisätään tähän 1 sarake ja sitten laitetaan täältä otsikkorivi näin. Ja tähän nyt sitten laitetaan nimi, rooli ja puhelinnumero. Ja tänne kirjoitetaan nyt Emma. Esimerkki on HR. No missä? Noin. HR ja rekrytointi. Ja hänen puhelinnumero on tällainen. Ja sitten meillä on Matti Meikäläinen, joka on IT-tuessa. Ja hänen puhelinnumero on nyt sitten tällainen. Hyvä. Niin tässähän ei siis ole mitään vikaa. Tämähän on niin kuin ihan toimiva tällaisenään. Ei siis siinä mitään. Mutta ongelma tulee siinä, että nyt jos Matti Meikäläinen lähtisikin vaikka menemään, että hän ei enää ole meillä töissä, tai jostain syystä Matin puhelinnumero vaihtuisi, niin ne tiedot ei päivity tähän automaattisesti, vaan se vaatii sen, että joku käy tällä sivulla päivittämässä ne kyseiset tiedot. Ja kuten me varmasti kaikki tiedetään, niin se voi olla tosi työlästä, jos sulla on useampia eri taulukkoja eri sivuilla, jotka ei päivity automaattisesti, niin sieltä varmasti jää joku kohta päivittämättä ja sitten sitä vanhaa tietoa jää sinne pyörimään. Niin sehän ei ole missään nimessä toivottavaa, jotenka koska mulla tosiaan on jo se valmis tietokanta olemassa tai se sivu olemassa, niin me voidaan linkittää se tänne. Eli on niin kuin ehdottomasti järkevämpää, että sulla on tavallaan yksi tietokanta, vaikka näitä yhteystietoja varten, ja sitten sä linkität sitä kyseistä tietokantaa eri näkymiin, niin silloin se tietokin päivittyy aina automaattisesti, kun sä päivität siinä tietokannassa jotain. Eli nyt tosiaan sitten voidaan täältä linkittää tietokanta, ja se onkin mulla täällä jo tämä yhteystiedot, niin nyt se tulee meille tähän näkyviin. Ja nyt tosiaan, jos Matin puhelinnumero vaihtuu, niin se näkyy tässä, tai jos Emma lähtee vaikka meiltä menemään, niin hänen tiedot poistuu tästä kyseisestä taulukosta. Ja nyt siellä varmasti joku jo miettiikin, että no jos meillä on nyt niin kuin yksi sellainen yhteystiedot-taulukko, missä on firman kaikkien työntekijöiden yhteystiedot, niin eihän me sitä koko taulukkoa haluta tähän tervetuloa-sivulle näkyviin, niin ei missään nimessä, silloin me suodatetaan. Ja täältä tosiaan pystyy suodattamaan, että niin kuin missä roolissa olevien ihmisten yhteystietoja me halutaan tänne. Niin me voitaisiin nyt sitten täältä klikata, että suodatetaan roolin perusteella ja valitaan HR. Niin silloin tähän tulee vaan semmoisten ihmisten tiedot näkyviin, jotka ovat roolissa HR ja rekrytointi. Ja näitä rooleja hän pystyy siis myös niinku luomaan erilaisia, tai näitä suodattimia pystyy tavallaan niinku luomaan erilaisia, että sit pystyy järkevästi suodattamaan, että mitä tässä näkyy ja mitä ei. Hyvä. Sitten siirrytään taas seuraavaan aiheeseen, ja nyt mulla ei ole tähän mitään varsinaista esimerkkiä siis antaa, mutta meillä on nyt niin hieno firma, että meidän toimari on tehnyt tämmöisen esittelyvideon uusille työntekijöille, missä hän toivottaa uuden työntekijän tervetulleeksi. Niin me voitaisiin tähän nyt sitten upottaa se video. Mulla sitä nyt ei tosiaan ole, mutta jos meillä semmoinen olisi, niin tähän voitaisiin upottaa se video. Niin se tulee tälle tervetuloa-sivulle näkyviin. Yes. Sitten vielä muutama asia ennen kuin lopetellaan, niin tällä kertaa luodaan otsikko, mutta ei tämmöinen samanlainen otsikko, mitä me ollaan nyt tähän asti, vaan luodaan tämmöinen avattava otsikko. Ja nyt jos mä kirjoittelen tänne alle jotain, vaikka että muista kysyä rohkeasti, tutustu tiimikavereihin ja älä stressaa. Niin tästä tosiaan pystyy sitten piilottamaan tämän, ettei tämä ole tavallaan niin kuin aina näkyvillä nämä vinkit. Hyvä.
Ja sitten vielä viimeisenä asiana, ennen kuin sit vähän muita juttuja tuossa noin mainitsen, niin mullahan oli tosiaan tuolla semmoinen säännöt-sivu olemassa, mutta leikitään nyt vaikka, että meillä olisi jo säännöt olemassa PDF-muodossa. Niin jottei tarvitse ihan kaikkea niin kuin uudelleen kirjoittaa, jos meillä on se PDF, niin ei me turhaan nyt lähdetään sitä uudelleen kirjoittaa erikseen tuonne tekstinä, niin me voidaan upottaa kyseinen PDF tänne. Eli ihan tästä klikkaamalla niin saadaan se PDF-tiedosto upotettua, ja se tulee sitten tähän semmoisessa boksissa näkyviin, että sitä voi siis ihan tässä tarkastella sitä PDF-tiedostoa. Näin. Hyvä. Ja sitten itse asiassa nyt tuli vielä näin niin kuin tässä lennosta yksi asia mieleen. Tämä on mitä mä itse tykkään tehdä, on laittaa tämmöisiä huomio niin kuin bokseja tai tämmöisiä kohtia, jotka erottautuu vähän paremmin. Eli nyt voitaisiin vaikka tähän sitä kirjoittaa, että lue koko sivu huolellisesti läpi. Ja voitaisiin sitten tähän vielä laittaa näin. Ja tätä boksin väriä pystyy muokkaamaan täältä, eli täällä on näitä eri taustavärejä, voidaan tuosta vaikka ottaa sininen. Ja sitten myöskin tätä tekstin väriä pystyy muokkaamaan, laitetaan nyt vaikka tämmönen. Ja sitten myöskin näitä emojia tästä pystyy muokkaamaan, voidaan vaikka laittaa tästä tämmönen. Niin nyt tämä erottuu vähän paremmin tästä muun tekstin joukosta. Ja tässä nyt alkaisi olemaan meillä sivu valmiina. Muutamia pikkuasioita vielä tähän loppuun. Nythän tässä tämä kaikki teksti on aika lailla keskellä sivua. Jos sen haluaa tavallaan koko leveydelle, niin täällä on tämmöinen kohta kuin täysileveys, eli se voidaan tästä klikata, jolloin tämä koko sivu käytetään, tai koko sivun leveys käytetään. Ja sitten toinen asia on se, että varmasti olette jo ehkä huomannutkin tosiaan, että täällä on joissain kohdissa tämmöisiä punaisia viivoja. Ja muutenkin niin kun se, että tämähän on nyt ihan täysin muokattavassa muodossa tällä hetkellä tämä sivu, niin kannattaa varsinkin tämmöiset ohjesivut niin käydä lukitsemassa täältä näin, jolloin kukaan ei pysty vahingossakaan täältä mitään poistamaan. Ja toisena tämä on vähän siistimmän näköinen, kun täältä nyt poistuu nämä punaiset viivat. Ja sitten vielä kolmantena asiana, niin täällä on tosiaan tämmöinen luettelo. Eli täältä pystyy sitten helposti siirtymään näihin eri kohtiin täältä näin. Niin jos on yhtään pidempi sivu, tämä nyt on aika lyhyt sivu, mutta jos on yhtään pidempi sivu, niin se on ihan kätevä, että täältä pystyy tosiaan liikkumaan näiden eri kohtien tai eri otsikkojen välillä. Mutta tässä tältä erää kaikki Notion-sivuista. Seuraavalla videolla tuun käymään vähän noita tietokantoja läpi. Ja ei muuta kuin kiitos, kun katsoit tähän asti. Ja näkemiin. Stay tuned. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!